Mä oon harrasteilmailija Kainuusta. Ja Heikki Kelaksin on ristineet joskus. Mulla on AK eli autokyrölentäjän lupakirja. Siihen oli, on opettajan paperi ja sitten PPL H eli yksityislentäjän lupakirja kopteripuolelle. Ja sen lisäksi italialainen ultrakevään kevyt helikopterilupakirja. Oliko se nyt 2013 vuonna? Jompsin kumpsiin. Ja en saanut sitä kyrökopterikorttia muuten kuin menemällä Ruotsiin Malunkkiin. Ai eikö sä täällä sit saanut? Joo, ei. Kouluttaja empiä ei tiennyt, että milloin aloitetta, ja mulla oli kova kiire saada toukokuun puoliväliin mennessä kortti, että pääsee sit niinku virallisiin töihin. Ja tosiaan suomalaisella teorialla työnnyn sitten Ruotsiin ja oli vähän kielivaikeuksiakin. Niin mä ajattelin, että menikö se ruotsi, osaatko sä ruotsia vai? Oli vähän kielivaikeuksiakin. Jouduttiin jopa tekemään semmonen lista, jossa on käskyjä ruotsiksi ja suomeksi ja molemmilla samanlainen lista. Kyllä se oli semmoinen seikkailu. Välillä satoi räntää keväällä siellä Malungissa. Ja niin, siellä lennettiin ja siinä on semmoisia hauskoja juttuja. Sitten ne antoi sen lupakirjan tai se tuli postissa ja mä rupesin, Kalidus oli tullut, mä ostin sen slovenialaiselta ilmailukoululta. Se kone oli tullut ja sitten se oli saatu niin kuin lupaa lentää Slovenian rekisterissä Suomen ilmatilassa. Niin mä lentelin, kävin Kuhmossa ilmailutapahtumassa muun muassa. Siinä oli pari ramppitarkastajaa paikan päällä. Ne hyökkäs sinne kattoo, että nyt se saahan tuo Kela kiinni, että se lentää tuolla Slovenian rekisterissä olevalla ilma-aluksella Suomen ilmatilassa. No, ne tarkasti paperit ja katsovat lupakirjaa. Jaa, nää on näitä ruotsalaisia lappuja. Nakkas pois sen. Ei paljon välittänyt siitä. Ja mä lensin, kävin Lappeenrannassa ja Hyvinkäällä ja Hangossa ja kaikki kierteli ympäriinsä. Kumlingessa mä kävin myös ja Turut ja sieltä kautta kotiin. Ja muun muassa semmonen reissu oli siinä heti sen perään. Ja no sit meni mua viikko aikaa, ehkä se oli syksyä kuitenkin, niin Ruotsin viranomaisesta tuli kirje. Mä ajattelin, että mitähän ne ruotsalaiset kirjoittelee, ja sitä ruvettiin sit tulukkaa sitä lupakirjaa, että mitä eroa näillä on näillä lupakirjoilla. Niin se ensimmäinen lupakirja oli, millä mä olin koko kesän jo yksin lentänyt, niin semmonen, että se oli niin kuin koulutuslupakirja. Et sillä saa niinku lentää ainoastaan opettajan kanssa. Mä jo yhden 100 tuntia työnin menemään sillä. Samana kesänä eikä kukaan välittänyt mitään. Tuliko siitä mitään sanomista? Ei siitä tullut mitään sanomista. Mä nakkasin se vanhemman lupakirjan roskiin ja jatkon lentämistä. Kunnes sain sitten 150 tuntia täyteen. Sitten Ruutesin Mika sanoi, että kyllä sinä saat sen suomalaisen lupakirjan, että sulla on niin paljon tuntia, että sä saat tarkkarilennolla sen läpi. Mä ajattelin samaan katsoa lentää se suomalainen kirja, että sitä on niin helpompi hoitaa niitä asioita. Ja meikäläisenkin kielitaijolla. Niin. Sitten Sodankylän ilmailutapahtumassa mä lensin sen suomalaisen tarkkarin. Ja sitten tuli suomalainen lupakirja ja sitten mä mietin, että mitä mä muuta keksin tähän, niin Mika sanoi, että rupee kouluttamaan. No, sitten piti lentää, käydä opekurssi ja tietysti lentää tarkkari siihen. Ja mä muistan sen tarkkaripäivän, se oli
se oli kevät, hanget oli ja ihan kauhea tuuli, 24 solommu, vai mitä se oli se tuuli, tuossa Suomussalmen kentällä suoraan niin kuin poikittain. Ja Silvennoisen Jussi tuli sinne kentälle ja Jussi tuli jo iltapäivällä ja Jussi sanoi, että liian kova tuuli on ja outetaan. Kahdesti vai kolmesti käytti jo istumassa koneessa, että ruvetaan lentämään tarkkariin, niin Jussi aina pallutti takaisin, että ei, liian kova tuuli, mennään hallille. Ja Jussi piti teoriakuulustelua mulle aktiivisesti siinä monta tuntia. Ja niin se loppusella hämärissä sen verran tyyntyi, että Jussi sanoi, että nyt lennetään, niin se tietettiin mulla siinä myrskytuulessa, niin 5 moottorihäiriölaskua siihen kentälle ja sanoi, että kun tällä kelillä moottorihäiriöt osovaa, niin kyllä se mennään muussa kelissä. Tämä oli tässä. Et haikkeen mielin muistellaan tässä Silvennoisen Jussi ja sehän menehtyi keväällä. Joo, se on, siinä on ja siitä olisi hyviä kuvamateriaaleja ja muuta. Ja, että sekin oli mielenkiintoinen. Se kaikista suurin haaste oli koko sen lennon ja sen operonin aikana oli saada sieltä rekaasta se polttoaine tuon koneen tankkiin. Mikäs siinä sitten? Niillä on niin suuri se pistooli, että se ei sovi yhteenkään reikään. Joo. Se on semmoinen kansainvälinen standardi, 75 milliä on oltava se suutin koolta. Ja tuossa on tankireikä, niin pieni vissiin 40. Niin, se oli se ainoa, että se tankkaaminen oli sitten se hankalampi operaatio aina. No, sitä on joku 8500 tuntia. Joo, mä lennän pitkiä välejä. Mä oon käynyt niin kuin viikon sisällä Kustavissa ja Kilpisjärvellä. Helikopterilla pääsee niin kuin pihasta naapurin, tai se on toiseen pihaan ilman, ei tarvitse ajaa taksilla välejä. Ja se on niinku suoraan kohteeseen. Ei tarvii mennä lentokentälle välttämättä. Nimenomaan. Minähän opiskelin Pekka Parviaisen opissa. Ja mä asuin Hyvinkäällä 3 kuukautta. Ja siitä pitää kulin sitten Malmille, että mä oon Malmilla niin kun lentänyt tunnit. Ja käynyt teoria. Vanhan kansan teoria. Joo, kyllä. Siinä on niin kuin kaavailtu. Silloin ennen heti alkuun, kun sitä laskettiin, mä kaavaan niin sitä, että sen saisi 25 000 euroa sen lentopuolen puristettu. Niin, tällä hetkellähän on helikopteri PPL jossain 40 varmaan hinta. Joo. Keli ja tuulet. Se tulee niinku automaattisesti kyllä, mutta sit nuo tuulet ja muut, niin pitää olla huolellinen. No, mä sanoisin, että mitä isompi kopteri, sen tarkemmin pitää vielä olla, että tietysti massapaino vaikuttaa asiaan, että paljonko on painoa koneessa. On jäänyt, joo. Mä olin Turun saaristossa niin meriasemalla tankkaamassa sytonnia. Koska sytonnihan käy myös niin kuin diisseli. Mä kerkesin vetää sen mustan pistolin sieltä meriaseman mittarista ja panna tankkiin ja polttoaineen valumaan, niin sieltä laivasta juoksi mies, että hei kaveri, hei, mitä sä teet? Se on diisseli. Mä sanoin, että niin pitää ollakin diisseli. Se tuli oikeasti niin kuin juoksulla sieltä. Sillä oli tosi niin kuin hätää jo, että nyt se tankkaa dieseliä tuohon koneessa.
nyt pitää estää katastrofi. Niin, joo. Onko sinne ero, kun ajaa dieselillä tai... Jetillä? Niin. On. Mutta tehossa ei ole eikä semmoisessa eroa, että käynnistys joskus, jos on ihan kylmä keli, tosi kylmä keli, ja sun puhas diiseli siellä, niin voi tehdä tyhjän käynnistyksen tuo automaatti. Mm-hmm. Seuraavalla käynnistyksellä se yleensä lähtee tulille. Okay. Mutta on lennetty jopa MY-diiselillä. Se on hyvä tuote. Ei saatu muuta siitä mittarista. Se on eri Jari-Pekassa tankattiin tuolla rekkatrukkiasemalla. Pyrstöstä ehkä löytyy enempi yhtäläisyyttä, mutta runko- ja voimansiirtolinjat ja vaihteistot, kaikki on ihan eri. Toinen vaihtoehto mennä ja lentää esimerkiksi Puolassa ultralight-lupakirjaa ja validoida se suomalaiseksi. Eli Puolassa on? Kyllä. Joo. Ja myös Italiasta löytyy. No joo, ne on jo 2 vuotta sitä niin kuin ainakin valmistelleet, että tuntuisi, että se alkaisi olla niin kuin valmis. No esimerkiksi mä oon niin kuin järjestänyt sen nettiteorian. Eli suijo on se. No polttoainetta sytoni syö niin kuin karkeasti litran minuutti. Et jetin hinta on vaihdellut paljon, että mä oon ostanut sitä halvimmillaan 47 senttiä litra. Ja sit mä oon joutunut parallaan maksaa siitä euro 60 litraa. Se on niinku ollut siinä välissä. Jos ei pääoma kustannuksia, ja ainakin vähän vaikea, että miten ne lasketaan, että mille tuntimäärälle ne jaetaan, paljonko lennät. Että alle 100 tunti se menee. Ja sun lentomäärillä niin alle 100 kunnon oma kustannus. Niin. Onko siinä huollot ja vakuutukset? Kyllä, huollot ja vakuutukset. Ja tämä konetyyppihän huoletaan itse, jos on semmoinen. Että on eksperimentti. Niin, sen saa huolta, kun tehtäällä käy sen viikon kurssi. Toki kaikkien komponenttien ei saa mennä aukomaan, eikä ne myy niihin osiakaan, että ne määrätyt komponentit vaatii, että ne käytetään siellä. Joo, tästä Sytonin ultrakopterista löytyy tämmöinen perusmittaristo, joka on monelle niin kuin ultrakeveistä koneista tuttu. Eli sieltä löytyy moottoriohjausta, sitten sieltä löytyy polttoainepainetta, transponderi, radio, vertikaalie, korkeusmittari, nopeusmittari, vaihteisto, öljynpainemittari, latausta ja sitten roottorikierrosluku, joka on se kopterilentäjän tärkein mittari, mitä vahataan. Roottorin kierroskumittari. Sitten sieltä löytyy erilaisia varoitusvaloja. Muun muassa niin kuin vaihteiston zippiä löytyy, että siellä on niin kuin lastua keräävä anturi, joka tunnistaa sitten metallilastun ja sitä kautta sitten antaa informaation tuonne kojella ottaa. Sitten meillä löytyy täältä penkin takaa päävoimansiirtolinja. Löytyy kolme tämmöistä 25 mm leveitä remmiä. Nämä remmit on tuttuja niin kuin esimerkiksi roppareissa. Aina kireellä. Ja tässä koneesta löytyy keskipakokytkin, joka sitten ottaa lavat mukaan käynnistyksen yhteydessä noin 60% teholla. Eli siinä on ikään kuin vapaakytkin. Joo. Siellä on vapaakytki erikseen, se vapaakytki ylempänä, mutta se keskipakokytki on näin, että kun moottorista ja alennusvaihteistosta tuleva alapyörä periaatteessa pyörii niin kuin 6
20%, niin silloin se keskipekokytki ottaa kiinni ja lähtee lavat mukaan. Et se, siinä on sillä tavalla oikastu sitä, että ei tarvitse niitä hihnoja ajaa kiinni ja löysälle. Sitten sieltä pyrstön sisästä löytyy voimansiirtolinja. Linja se on toteutettu kolmella hihnalla, se menee tuonne perään. Ja hihnojen vaihtoväli on 300 tuntia. Pyrstön lavat on hiilikuittua, samalta kuin pääroottorin lavat. Joo, pyrstörottori on yksi, johon ei saa tehdä omia huoltoja, ja toinen on juuri se äsken mainitsemani kytkin. Ja myös se vapaa kytki on se kolmas komponentti, jota ei niin kuin anneta itse huoltaa. Että tämä pitää niin kuin kokonaisena komponenttina käyttää Italiassa. Ohjaamon lämmitys tapahtuu sillä tavalla, että se turbiinin jättölämmöstä otetaan tästä putkesta erillisellä lämmönvaihtimella lämpö tuonne ohjaamon sisään. Ja se on oikeastaan ainut paikka, mitä mä oon niinku joutunut vähän naplaamaan, että mä oon muun muassa niinku eristänyt tämän, että ja sit vaihtanut sinne tehokkaamman puhaltajan, että mä sain niinku talavi lentohommissa pysymään ikkunat auki. Mä oon lentänyt tällä 20 asteen pakkasessa. Ja tarkenee hyvin. Joo, kyllä sitten rupesi nyt tarkenemaan, että aikaisemmin se oli vähän kehnoa, ei tahtunut pysyä ikkuna auki, että se otti huurun siellä lassi. Käy. Niin, täällä on sitten tuolta se itse voimanlähde. Täältä löytyy Solarin T62 turbiini, joka on APU:sta tuttu monessa jetissä tai joissain jettimalleissa. Ja tää kapistus sopii 20 litran sankkoon, se on sen koko luokan turbiini, ja sen kierrosluku on täydellä teholla pyörissään 64 000 kierrosta. Siinä on aika paljon sitten alennusvaiheita, kun se menee. Joo, siinä on alennusvaihetta. Ensin nämä hirveä laatikko alennusvaihetta, ja sen jälkeen vielä hihnolla se puotetaan sitten. Sitten tässä on putkirunko. Putkirunko, jonka sisässä on kauttaaltaan 8,5 baarin typpipaine. Eli sitten sä tiedät, jos paineet häviää, niin sitten on jossakin murtuma. Jos paineet häviää, niin jossain on murtuma. Täältä löytyy sinne mittari. Siellä. Näyttäisi olevan 9 baaria paine. Joo, ja sitten on vielä lisänä valo. Eli runkohäiriössä, jos tulee hitsaa sama murtuma tai runkomurtuma, niin lamppu syttyy taulu. Tuohon on erittäin kätevä. Joo, sillä on suojattu se, että kun kuitenkin se on semmoinen harrasteluoka ja tee itse huoltohomma, niin se on, mä pidän kyllä hyvänä ideana sitä, että silloin kun siellä paine pysyy, niin siellä ei luultavasti ole murtumaa. Moottori alkaa niin kuin tuosta verkosta ja se loppuu 15 senttiä tuon mustan kohdalle tonne. Et se menee niin kuin 20 litran sankkoon. Toi pata, mistä on otettu sit se 160 heppaa. Muistaaksä paljon toi pata painaa siis ilman vaihtista? Koko voimansiirto painaa 72 kiloa. Niin kaikkinensa? Niin kaikkinensa. Ja siitä saadaan se, mitä sanoo, 160? 160 heppaa. Se on aika monen tehopakkaus. Joo, ja sitten tietysti kaikki ruokaisuus. Se syö jettiä, dieseliä, jopa bensaa sinne voi sekaan panna. Niin onko se niin, että se on niinku, se polttoaine on näissä kaupallisissa rajoitettu tarkemmin, mutta eksperimentaalissa voi käyttää niinku niin, vähän laajemmin. Niin, ja ultrassa nimenomaan, niin
sitä ei ole missään rajattu, etteikö voisi lentää. Että kaupallisella puolella se on rajattu tosiaan sinne. Onko italialaiset suunnitellut tämän maalauksen vai onko tämä sun design? Tätä saa 3-4 eri värillä ja eri teippauksilla. Ainoa mihin ei saa vaikuttaa niin on pyrstöputken väri. Pyrstöputki on aina valakki. Joo, tässä Setonissa on kaksi päätankkia, joihin menee yhteensä 110 litraa. Ja sitten mä otin tähän koneeseen, lisävarustelistalla oli tämmönen 70 litran lisäpolttoainesäiliö. Ja se on sijoitettu tonne juuri maston keskipisteen alapuolelle, tonne pohjalevyn yläpuolelle, eli pohjan ja ton moottorin ja moottaa oikeastaan pohjan ja voimansiirtoyksikön väliin. Ja tämä lisätankki sitten toimii niin, että kun mä tarvitsen päätankkeihin lisää polttoainetta, niin mä painan täältä sauvasta kytkintä, niin se polttoaine rupeaa siirtymään sieltä lisäsäiliöstä tuonne päätankkeihin. Ja näin se niin kun vaihdetaan se polttoaine sieltä. Ja massapainopiste ei muutu miksikään. Sitähän siinä on haettu. Kaikki polttoaineet on juuri koneen maston kanssa samassa linjassa. Kuinka pitkän toiminta-ajan sä nyt saat tällä lisätankilla? Mä saan tällä lisätankilla nyt niin kun, että mä pystyn laskemaan reilusti 2,5 tuntia. Se käytännössä on niin kuin 3 tuntia, mutta 2,5 tuntia mä lasken niin kuin, kun teen matkalentosuunnitelmia, että mä pystyn lentämään sen. Monilla kaupallisilla koptereillahan se on pienempi. Joo, kyllä. Tähän, tietenkin kun dieseliä voi tankata, niin on nämä huoltoasemat. Niin miten onko niiden käyttäminen kuinka helppoa, kun tietenkin siellä on muitakin tankkaajia ja no, pitäisi saada lähelle. Ja mulla on ollut tapana käyttää noita rekkojen truck-asemia, koska niissä on paljon tilaa ja siellä ei ole niinku ihan se pienimmät, ei lapset eikä muut siellä pyöri, niin niitä mä oon käyttänyt ja ne on toiminut ihan hyvin. Että mä oon käynyt muun muassa Jari Pekassa ja Viitasaaren depoilla ja on näitä lukemattomia paikkoja, missä mä oon käynyt tankilla. Että kyllä se vähän hämmennystä tahtoo herättää, kun kopteria työntää siihen polttoaineasemalle. Että mulla oli Viitasaaren depoilin kylmäasemalla oli 4 autolastia poliiseja siinä pitämässä raskaan liikenteen ratsiaa, mutta ei kukaan tullut mitään puhumaan mulle. Mä tankkasin ja jatkon matkaa. Vähän vehkeitä päälle tässä samalla. Ja saatko kuuluuko tämä? No nyt. No niin, se voi olla, että se ei aukee millään. Että se on niin pantu kauas se ääni. Että joo. Eli nyt painetaan muutamia sekuntia. Se lähtee automaattisesti käynnistämään. Ja kun sinne tulee 15 sekuntia, niin annetaan päähana auki. Elikkä siellä oli se 0 ja 15 välissä on nyt se käynnistyssuuti. Ja nyt se tietokone valvoo. Tässä on haluttu, tässä on moottorin kierrosluku ja tässä on pakokaasun lämpötila.
Ja nyt kun se on siellä 40,7. Nyt se lähtee automaattisesti, mä en tee mitään. Se lähtee automaattisesti nostamaan. Ja nyt se lähtee tuota 6,42. 60% lähti lavat mukaan, eli siellä lähti se keskipakovitsi kiinni. Ja siellä rupes nousee öljynpaineet vaihteet tossa. Kun lapa pyörii, silloin pyörii myös poppu siellä. Kaikissa koptereissa on semmonen niin sanottu ravistusjakso. Niin se on tässä koneessa siellä 50-70% välissä, kun se täristää kaikista eniten. Tämä automaatti nostaa sen sinne 80%. Sen jälkeen se on kuljettajan tehtävä nostaa se kiertopuu sinne ylös. Ja mä annan täältä sauvan päästä käskyjä. Tietysti me haetaan se 100% sinne, mieluummin pikkasen yli. Ihan sotkama liikenne, helikopteri ja Delta 68 suorittaa lentoon lähön Vuokatista ja lennon kesto noin 10-15 minuuttia. Toi lapa. Ja se pitää olla aina tuo kiertotuun vakio.
ennen vanhaa, ennen kuin tuli tuosta niin automaatit näihin, kuvernööristä puhutaan, niin se kiertokaasulla tästä pilotti hoiti sen kaasun. Tässäkin on manuaaliasento, tuo tietokone menee rikki, niin se sitten vetää tuohon manuaaliasentoon. Onko se ajanut manuaalilla, että on ajanut, koska energialaskut, kun harjoitellaan ja autorotaatiossa silloin vetää moottori niin kuin pienemmälle kierroksille. Se on niin kuin aidompi harjoittelumuoto, mutta yleensä se tehdään niin kuin, no vaikka Pekka Parviaisen kanssa. Se on mitä niin kuin paljon harjoitellut. Hiukan perseellään tää kenttä. Ylämäke? Niin on. Tää on niinku jo niin paljon ylämäke, että jos on talvi jäätikäs, niin jalan sillä uskottaako laskea, että lähteekö luistaa. Ikävää. Niin ja, siinä, lähtee. Niin ja siinä vaiheessa kun se lähtee, kun sä oot niin laskee sen tuohon alakierroksille. Että kerkeetään mitään.